Se olisi äärettömän surullista, jos ihminen voisi omistaa ilmakehän. Tosi mitä se nyt sitten oikeastaan tarkoittaa, se omistaminen, ehkä samaa kuin hallitseminen. Arabiemiraateista 1,5 miljoonan dollarin rahoitus suomalaiselle. Hannele Korhosella on 3 vuotta aikaa saada sadetta aikaiseksi aavikolle. I would never propose science that didn't have any risks. I think that's boring. We haven't seen anything of this nature throughout the history of rainfall. UAE is shaping the future of rain enhancement. We don't do things as big as here. It's a kind of a shame, right? Täällähän on ehkä semmoinen hieman hauskakin tapa. Kerrotaan vähän, minkä tyyppisiä asioita pitäisi esimerkiksi lehdistölle kertoa. It's just not the science. It's also making it relevant. After we get the rain, what are we going to do with the rain? We will leave it to evaporate. Maailmassa on se X määrä vettä. Onko se sade sitten, jos se saadaan satamaan pilvi jossakin, niin onko se pois jostakin muualta? Onko ylipäänsä ok muokata ilmakehää?